Elli kävi Anun kaverin luona kylässä, niin taisi mennä jäseniin vähän. Vähän aikaa söi luuta ja sitten nukkuu. Mennään kotiin nyt, niin Elli pääsee nukkuun. Ollut kova päivä. Mä lähden käymään Prismassa ruokaostoksilla, niin Anu menee käymään Mustissa ja Mirrissä. Se tuli käyttää Elli pisulla tässä, mutta sehän jää tähän istuskelevaan ojaan. Käy Elli pissillä. Käy pisulla, niin sit voit mennä hengailemaan Prisman käytävälle. Täällä on vastaanotto mulla kaupassa. Hän katseltiin maailman menoa. Onko stressaantunut koira? On. Nukkuuko? Kohti. Nukkuuko? Tossa ja sylissä. Niin. Koitetaan käveleeksi vähän tossa. Käydään Mustissa ja Mirrissä testaa. Siellä on vissiin semmonen pentutreffi juttu järjestetään koiranpennoille, niin Elli pääsee moikkaa siellä muita koiranpentuja, niin katsotaan miten tulee toimeen niiden kanssa. Tää on aika lunki kaveri silleen, että luulen, että aika rauhallinen. Todennäköisesti rupee pötköttelemään siinä vaan kaikessa rauhassa. Mutta tänään on semmoista ohjelmassa. Lepopäivä jumpalta en oo nyt viittinyt kun lomalla on, niin sen kummemmin treenejä kuvailla, kun ei nyt silleen varmasti teille katsojillekaan niin hirveen mielenkiintoisia, kun se on tämmöstä lähinnä samaan toistoa tämmöisellä kehityskaudella. Pientä progressiota voidaan kuvailla välillä sit, kun saadaan jotain merkityksellistä aikaa sillä salilla. Mutta tällä hetkellä nuo omaa treenitkin on semmosia, että mä teen pikku progression kilon kahden lisäksi, jos mahdollista, tai toisto kaksi lisää, jos mahdollista liikkeessä. Ja toistetaan raskaita perusliikkeitä mahdollisimman suoraviivaisella kaavalla. Ei mitään erikoistekniikkaa, ei mitään erikoiskikkailuja, ihan raskasta matalan volyymin reeniä semmoisella 3-4 päivän reenikierrolla lihasryhmät uudestaan. Aika simppeliä. Kaloreita en ole nyt hetkeen lisäillyt siinä, mutta aamupaino on ihan pikkusen vajaa 90 nyt ollut. Että hissukseen se tulee ylös, mutta ei viti liian nopeata nostaa, se tulee liian pehmeänä. Rasvaa on tullut ja sitä saa tulla lisää. Koska se on ihan ok ja itsellekin on kuitenkin varaa tulla, kunto on pysynyt aika siistinä vielä. Niin. Semmoista treenien suhteen, mutta nyt kun ollaan lomalla, niin kuvaillaan vähän muuta kuin treeniin liittyvää aina. Ellillä on tällä salaattihetki. Ja mennään näitä kuorikatteita hakee aina hölemme tuonne. Pensaista kun on jo tuolla. Se ottaa suuhun semmoisen ja lähtee juoksemaan karkuun, niin pikkusen on ärsyttävä juosta perässä. Täytyisi tehdä, kun nämä sateet lakkaa tässä, niin tuo aitaus tähän pihaan, niin se pysyy vähän paremmin siinä. Ei se vielä karkuun lähtenyt, mutta kun se kasvaa, niin herkästi lähtee. Mikäs siellä on tilanne? Anu siivoo sille, sä kattelet. Taas, perkele sun kanssa. Sä oot kyllä semmonen termiitti, sit se juoksee karkuun. Kato, tujuus jättää. Tämmösiä se kerää täältä. Pitääkö meidän käppi sulle? Elää vielä hyppää siitä, sua sattuu. Mä nostan sut. Mene sinne. Nyt tulee hepuuli. Mä sä sisälle. Pitää lähteä karkuun aina siksi aikaa, kun lattia pyyhkii läpi. Niin se juoksee ton luutun perässä. Pissa tulee, jos oli tullut tolle. Mietittiin, kun se valvotti muutama yö tossa, mutta Aadalla oli samaa silloin pentuna, niin osattiin vähän tietää ennalta noita oireita silloin, kun se on semmoinen rauhoito ja levoto ja ei yöllä oikein nukkuu, niin Aadalla oli pentuna paristi pissa tulehdus kanssa, niin käytiin eläinlääkärillä, se sai nyt jonkun lääkkeen siihen. Kohta pääset tämmöiselle rahille, jos olet kasvanut. Lähdetään pentutreffeille Mustiin ja Mirriin. Elli pääsee moikka kavereita. Oi, oi vitsi. Ekaa kertaa. Koiranpentu kamuja. Mulla unohtuu autoavaimet melkein joka kerta kotiin, kun mä oon lähdössä. Teslan kanssa silleen, kun siinä ei tarvii sitä avainta. Ja sit meillä ei kotiavainta. Meillä on tuolla koodilla tuo. Sen saa sit etänä myös auki, jos haluaa sovelluksella. Niin. Ei avaimia ollenkaan, niin nyt kun lähtee kotoa, nytkin lähdin autolle, niin avaimet sisälle. Nyt lähdetään tarkastamaan, minkälainen on kaverivalikoima siellä ennen. Okay. Pienen pentujen kanssa leikkiä. Hauska mennä testaamaan. Elli sai tämmösen nuuskumaton, mikä sillä on kotoa ainakin, niin kohta alkaa treffit. Siihen on 7 kaveria tulossa.
hauska nähdä, mitä tuo tuumaa muista. Tuo on niin rauhallinen jotenkin, niin ei se ainakaan jännitä varmaan. Mutta tietysti se, että miten muut reagoivat. Pennut on varmaan sellaisia hönttejä, että ne vaan kaveree toista sen yli. Tää on aika harvinaisia aikoja, että hän on täällä niin kuin tämän rotusten kanssa. Kyllä, se on vielä niin pieni kuitenkin. Ensi tutustuminen meni hyvin. Pidetään pissataukoa ja jatketaan hetki vielä. Kävi hakemaan lomaa jäätelöt meille tuosta. Jätski kesälomaana sinne tänne on aika hyvä. Nää Lidlin jäätelöt on ollut hyviä. Vetästään tämmöstä. Jäällä nyt kotiin. Treffit meni hyvin. Täällä on väsähtänyt leikkikaveri. Sille ei viittinyt kuvailla tietenkään tosta sitten sen kummempaa muuta kuin vähän koirista pätkiä, että kun ei tahtomatta halua ihmisiä laittaa mikään videolla. Siinä oli siinä 5 muuta koiraa, vai 4 ollut? 5. Mutta ei kun 6 ja Elli, mutta tuossa noitten ryhmässä oli tämmösiä ihan pikkusia, niin 4. Mutta ne on 3-4 kuukauden ikäisiä muut, mutta ne on vaan niin paljon pienempiä rotuja. Ne ehkä vähän innokkaammin leikki tossa, mutta Elli vähän niinku, se on tietysti kun se on vasta 9 viikkoa, niin se on ihan semmosessa tollon iässä, että se vaan ihmettelee, mutta se on ihan samanlainen kuin Aada oli ja ihan samanlainen kuin kaikki muutkin rottweilerit, mitä on nähnyt pentuna ja aikuisena. Ne leikkii mieluummin itekseen tai rotikoitten kanssa ja sitten ne tulee vaan siihen viereen hengäille ja et tosi paljon semmosia rauhallisempia jotenkin noissa. Kyllä näistä kovaa ärinää pitää kuin keskenään leikkiä, mutta käydään ensi kerralla uudestaan, katsotaan jos se vähän saisi rohkeutta, olisi se hyvä totuuttaa ole kuitenkin tossa, että se olisi mukava. Harjoitellaan hihnassa menoa. Hyvää! Reipaas. Hieno tyttö. En tiedä mikä tuli tälleen kesälomalla, mutta tulin Prismaan ja nostan koktailipiirakoita ja kurkkua niihin ja juusto on kotona. Otetaan jotain hyvää leikkelettä. Tää oli ennen semmonen lempparisuosikki aina mitä se. Ajattelin, että nyt syön niitä viimeisellä ruoalla, rupes tekee mieli. Toi on jännä, kun välillä jotain mieltymyksiä ja tiettyihin. Cocktailpiirakka oli joskus semmonen, mitä oli pakko saada välillä. Nyt syön pitkästä aikaa. Mulla on täällä kaverit mukana. Täällä ollaan. Elli on siellä chillailemassa. Aada tykkäs cocktailpiirakosta kans, mä muistan sen piti saada. Se kyllä tykkäs itse asiassa kaikesta. Elli vielä totuttelee vähän. Pääasiallinen tehtävä nyt yrittää pysyä hereillä, kun on käyty tänään treffeillä. Siinä oli useammatkin treffit, kun on suosittu tämmönen tyttönen, niin sitä pikkusen painaa jäsenissä nyt. Tuommoisella setillä pitkästä aikaa poiketaan pikkusen, niin syvään päivän kalorit täyteen. Siinä on ihan cocktailpiirakoita ja kalkkuna leikkele tästä 5 pinnasta kadettijuustoa ja eläpurre, ai siellä koitetaan aamukahvia juo, niin tää yks termiitti tulee puree varpaista. Ihan on mahdoton. Viime yö antoi ainakin vähän paremmin nukkua, tuo varmaan alkaa nyt se pissa tulee rauhoittua. Käydään vielä tänään nyt on perjantaa aamu, niin käydään tuossa Alma-vetillä Seppälässä eläinlääkärillä, niin käytetään pissanäytön viiää sinne, katsotaan, että se on parantunut sinne. Harjoitellaan Ellin kanssa vähän luusyöntiä tälleen kädestä. Se on hyvä opettaa käestä alussa, kun nää tekee herkästi sen, että ne, sit, kun siitä on puolet tämmöistä pikkuluustakin jäljellä, niin se koittaa hotkasta sen. Niin tälleen se oppii sitä vähän, että se niinku pureskelee sen ja sitten se ei pääse hotkaseen viimeistä. Tässäkin kun olisi tämmönen, mikä mun kämmenessä näkyy, tämmönen pätkä jäljellä, niin se herkästi tekee se, että se koittaa kokonaisena nielasta, niin se vähän on sitten riskialtis kuitenkin pienellä. Niin tälleen se oppii myös sitten sen, että meillä on oikeus koskea luuhun ja ottaa se pois, jos halutaan. Se oli ihan hyvää tehdä Aadankin kanssa aikana. Tein tämmösiä pikkuhuoltotoimenpiteitä tässä ennen kuin lähdetään jumpalle. Mä rupesin meidän tuohon altaaseen vesiä vaihtaa, niin vesipumppu oli rikki. Jouttiin käy uusi hakea tuosta piiltämästä, niin tyhjää leitä altaan tässä. Ja, suodot on vaihdettu vähän aikaa sitten, niin mä laitan sen semmoiseen liuotinaineeseen, vaan puhistuu ja pesaa sen kunnolla. Niin pyyhkäsen ton läpi ja sitten taasin täyttymään, niin lähdetään jumpalle tuosta.
Mä oon nyt salilla. Tehdään tota jalkareeni matala volyymi, pari kovaa työsarjaa per viikko. Otetaan pääsarja josta vaikka video. Type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Fame us for the way up, play the game, bruh. Tänne kotiin ja jumpalta, niin täällä lähtiin vastaanotto. Se tuli ekana moikkaamaan ennen kuin meni pissille. Se tulee mukaan muu, kun me ollaan kavereita. Me mukaan nuo vähän. Ja moi. Tätä on kaivannut. Jalka nousee, kato rupee vispaa. Eli oli taas puoli kiloa kasvanut, kun käytiin tuolla. Oho. Se vaan pyörähtää selälle. Eikö se halua rapsutuksia? Ilman harrapsuja. Ei muuta kuin selälleen samaan tien. Hän on hieno tyttö. Käyt sä Elli pissille? Mä pissasin jo tänne keittiöön. Keittiössä oli kyllä pissa. Mä siellä. Saattaa olla tota, niin, maalarin teipi kanssa. Onko se ollut repiinyt varmaan? Repiinyt tuosta oveen kupeesta. Kuule! Hieno tyttö. Alko Elli pissille. Mä saatan sen kengän. Kengän nauhat syvään nyt. Kuuletko neitokainen? Jättää. En muuten jättää. Siinä on jumpan jälkeen eväs täysin normaalista poikkeava. Puuroa, herää iso lattia, banaani ja sitten tuolla on tota herää alla mansikkavadelma. Ihan hilloa. Mä kokkailen tässä tota tämmösiä, on tehnyt paljon niitä nyt kehityskaan aikana niitä tortillan taiteja tein tuohon airfryeriin. Sehän nyt ihan niinku vitsoo. Mä laitan 7-pinnasta jauhelihaa siihen, sitten 4 tortillaa tein ja tota kalkkunaa laitan pikkusen ja tuossa fetaa ja tomaattia ja paprikaakin on. Sitten tota 7-pinnasta juustoa, eiku 5% juustoa siihen ja semmoset hyvää. Lämpöisellä ruoalla tänään sitten ja katsotaan taas mitä siihen jää jäljelle. Todennäköisesti rasvat ei tule täyteen eikä ihan hiilarit, niin täytellään sitten sen verran, että saadaan oliiviöljyä ja kalaöljyä tuohon kuitenkin parikin grammaa yhteensä ainakin päivälle. Niin treenipäivisiä ei hirveästi mahu noita lisättyjä rasvanlähteitä, jos menee vaikka tämmöisiä tortillapizzoja tai jauhelihaa syömään vähän enemmän. Niin lepopäivillä sitten koitan vähän niinku vakaalla tankkailla enemmän rasvoja, saataisi jo 2-30 grammaa oliiviöljyä, kalaöljyä 10-15 grammaa, pähkinöitä, pähkinälevitteitä reilusti enemmän. Mitäs Elli on syönyt lepopäiviä? Mut sulla on niinku reenipäiviä vielä ollutkaan. Tämmöset laitellaan uuniin tuohon. Ja hyvin ei tarvitse semmonen 50 minuuttia olla, että juusto sulla on pari sataa astetta. Mä voin laittaa tähän vielä makrot näkyy noista, eli 4 tortillaa, 200 grammaa naudanjauhelihaa, sitten jokaisessa oli yksi tuommoinen kalkkunasiivu ja sitten kadeet 5% juustoa, 120 grammaa. Kirsikkatomaatteja vähän, tomaattipyreettä en laskenut, mutta kirsikkatomaatit katoin kanssa vaakan kautta. Eli tuo menee noihin päivän makroihin ihan täysin ja eihän tuossa nyt varsinaisesti huonoa ravintoa ole silleen, kun no, en mä ehkä tortilloja näe huonoksi ravinnoksi, ne sopii makroihin ja se on ihan normaali ruokaa. Ja kalorit tulee melkein päivälle täyteen, tuosta puuttuu semmonen 40 hiilaria ja parikymmentä rasvaa, niin mä täytän todennäköisesti hiilarit hedelmällä ja saatan vähän ottaa jotain kreikkalaista jogurttia vaikka siihen ja sitten kalaöljyä, oliiviöljyä, otan se pari grammaa yhteensä tuossa vielä. Siinä on Anu setit, sillä on fetaa tuossa ja paprikaa vielä sitten. Mulla on tossa. Siinä alkaisi olla tämänkertainen video taas. Kiitoksia, jos oksat katsoa videon, niin just kanavaa tilannut, nakkaa tilaukseen. Muista painaa sitä sydäntä siitä, jos tykkäät katsoa näitä. Tuet sillä tavalla kanavaa.
pikkusen. Ja jos treeniohjelmaa tai ruokavalioa haluat tsekkaa tuolta mun verkkosivulta, siellä on 19,90 noita edullisia valmispaketteja. Tän kun on kesälomalla itse, mutta jos henkilökohtaiseen valmennukseen haluaisit minun asiakkaaksi kenties, niin laita yhteydenottopyyntö tuolta verkkosivun kautta. Niin heinäkuun puolella onnistuu sitten myös henkilökohtainen valmennus. Siihen on nyt vapaita paikkoja pari auki taas tässä. Ja eipä mulla muuta tässä. Oikein aurinkoista ja mukavaa, rentouttavaa viikonloppua sulle siellä, jos satut videota katsomaan. Nähdään ensi videon parissa taas. Heippa vaan.